Venäjän ansioitunut taiteilija, Karjalan kansantaiteilija, Petruskoin kunnioitettu asukas Sampo kunniamerkillä palkittu Tamara Jufa poistui meiltä tuonilmaisiin. Hän oli 85. Tamara Jufa, omaa sukua Svanova, syntyi Lipitskin alueella. Valmistuttuaan Leningradin taide- ja opettajan opistosta hän pääsi opettamaan maalaustaidetta Karjalan Latvan kyläkouluun. Kylässä asuessaan Jufa maalasi vain huvikseen ja kuuli kerran radiosta Petruskoissa avautuneesta taidemuseosta. Silloin opettajalla ei ollut aavistustakaan, että hänen omat laulunsa tulevat siihen esille. Jufan maalamia teoksia löytyy nyt myös Karjalan kansallisen museon sekä Arkangelin ja Syktyvkarin museoiden kokoelmista. Taitavaa graafikkoa Jufaa tunnetaan etupäässä Galvala-eepoksen kuvittajana. Hänen ensimmäiset työnsä olivat mustavalkoisia, mutta ajan myötä taulut tulivat värikkäämmiksi. Runon laulajat, Kanteleen soittaja, Pohjolan neito ja Aino tauluja voi luetella pitkään. Kalvalan lisäksi Jufa teki myös laulu Igorin sotaretkestä aiheisia tauluja sekä kuvitti Anderssonin, Perron, Grimmin, veljesten, Puskinin ja Topeliuksen satuja. Kuvataiteilija suunnittelee myös lavasteita Topeliuksen, Ibsenin ja Lindgrenin teosten mukaan tehtyihin näytelmiin Karjalan kansallisessa teatterissa ja Nukketeatterissa.